Ihana olla tänään tässä ja muistelin tässä vähän, kohta tulee vuosi täyteen siitä, kun meidät on siunattu seurakunnan jäsenyyteen. Eli vaikka meidät siunattiin tänään työhön, niin me ollaan oltu kohta vuoden päivät seurakunnan jäseniä. Ja muistelin sitä siunaustilaisuutta ja sitä hetkeä. Ja sanon siinä kaksi asiaa, jotka on ollut paljon mielessä viime aikoina ja erikoisesti yksi ajatus niistä johtuen. Sanoin ensinnäkin sen, että mulla oli aina ajatus, että koska on tiennyt, että Herra on leimannut jo nuoresta asti oman elämän lähetyskutsulla, niin mulla oli aina ajatus, että mä en ikinä Suomessa tule vaihtelemaan seurakuntia niin sanotusti. Mulla oli hyvä seurakunta siitä asti, kun mä oon tullut uskoon vuosien ajan, enkä mä ikinä ajatellut, että mä tuun vaihtamaan seurakuntaa. Herralla oli toiset suunnitelmat ja saadaan olla tänään täällä Korso helluntaiseurakunnassa, jolla on oltu todella kiitollisia. Täällä on ollut tosi hyvä olla meillä. Ja seurakunnassa halutaan olla, vaikka ei aina olisi parhaimmatkaan ajat ja hienoimmatkaan hetket siellä seurakunnassa, mutta täällä on ollut tosi hieno olla. Ja tämä kohta täyttyvä vuosi on ollut siinä mielessä siunattu, vaikka olimmekin sen puolen vuoden lähetysjakson siellä Espanjassa. Toinen asia, minkä mä sanoin silloin, oli se, että vaikka me hyvin yllättäen tultiin sieltä Japanista pois lähetyskentältä, niin Herra on tehnyt hyvin selväksi sen, että lähetyskutsu on edelleen voimassa. Ja miksi mä sanon tämän asian tässä kohtaa, kun on työhön siunaamisen juhla, johtuu ihan siitä, että mä oon paljon miettinyt tätä seurakunnan elämää ja niitä vuosia, kun itse on saanut tässä kohta 14 vuotta olla uskossa, niin meillä kaikilla on taipumus jollain tavalla tukeutua meidän läheisiin ihmisiin, uskoveljiin ja siskoihin. Ja usein myös hengellisen työntekijöihin. Ja siinä ei ole mitään väärää, se on normaalia. Mutta rukoillaan armoa, että me emme laittaisi koskaan hengellisiä juuriamme kehenkään ihmiseen. Ei työntekijöihin, ei vanhimmistoon, ei sun sielunhoitaja, ainoastaan Jeesukseen ja Jumalan sanaan. Ja mä sanon tämän ihan siitä syystä, että mä sanoin jo velille aikanaan, kun he pyysivät työhön, että mä en itse pyytäisi henkilöä, jolla on lähetyskutsu. Koska lähetystyöntekijä on aina kotimaassa vaan toistaiseksi. Mutta mä tajusin yhden asian. Sehän pätee meistä kaikista kuitenkin loppujen lopuksi. Eikö se niin ole, että kun pilvi nousee tai tulipatsas nousee, niin silloin lähdetään liikenteeseen. Ei silloin väliä, oliko lyhyt pätkä takana vai oliko pitkä pätkä takana. Se pätee meistä kaikista. Se pätee minusta, se pätee Jarista. Vanhimmisto on yleensä se, joka harvoin lähtee eteenpäin, koska he on yleensä syystä vanhimmistoveljää, mutta ei heihinkään saa laittaa juuria väärällä tavalla. Ainoastaan Jeesukseen. Ja jotenkin halusin sanoa tämän tässä siunaamishetkessä siitä syystä, että sitten joskus, kun Herran suunnitelmat jatkuu meidän kohdallamme, niin turha se on sitten sanoa, että hei, älä laita ihmiseen niitä juuria, jos vahinko on jo tapahtunut. Tietysti mä nyt en uskokaan, että kukaan meikäläiseen juuriansa laittaisikaan, mutta itse olen sen kerran kokenut, että meidän pastori, joka oli silloin työntekijänä, kun mä oon tullut uskoon, Mika Särkkä, joka täälläkin pari kuukautta sitten saarnasi, niin hän oli mulle tosi tärkeä henkilö, kun mä tulin uskoon. Ja se oli kauhea paikka, kun hän lähti, ja mä ajattelin, että pysytäänkö tässä uskossakaan enää, kun lähtee tämä pastori täältä pois. Herra on ollut armollinen, olen saanut pysyä uskossa, mutta silti se otti koville. Ja ihan tämä on tärkeä huomio sanoa. Ennen kuin menen tähän aiheeseen, niin sanon yhden asian eräästä hyvästä kirjasta. Pari viikkoa sitten saarnassani puhun jotain ihan muutamalla kommentilla Raamatun tulkinnasta. Ja tässä on kirja, joka jokaisella uskovalla täytyisi mun mielestä olla kirjahyllyssä ja mielellä luettuna, ei vaan siellä kirjahyllyssä. Kirjojen kirja on tämän nimi. Tämän nimi on Avaimia Raamatun tulkintaan, tämä alaotsikko. Tässä on erittäin hyvä teos sinulle, joka haluat tutkia ja ymmärtää oikein Jumalan sanaa. Tämä ei anna sulle mitään helppoja vastauksia, mutta antaa sulle tosi keskeisiä raamatullisia periaatteita siitä, että miten Raamattua tulee ymmärtää. Ja Hannu Hukkanen ansiokkaasti tilaskin niitä nipun tuonne alakertaan pyynnöstäni, niin siellä on vielä joku vajaa kymmenkunta kirjaa, joten kannattaa kahmia sieltä oma äkkiä ennen kuin kaikki on myyty. On tosi hyvä kirja, jota suosittelen teille kaikille. Aihe, joka tänään on sydämellä, ei ehkä siitä syystä, että olisi tätä muuten tullut ajateltua tai rukoiltua, mutta siitä syystä, että veljet ehdottivat ja pyysivät tätä asiaa, niin on semmoinen asia kuin paasto. Kohta me saamme tämän mun hienon diaesityksen tuonne. Mä oon näitä varmaan 5 tehnyt elämässäni, joten saatte nauttia tästä laadusta nyt sitten.
Paasto on teema, joka ei nyt ole ihan semmoinen yleinen sunnuntaikokousten puheenaihe ehkä tänä päivänä kuitenkaan. Ja kuitenkin se oli jotain hyvin normaalia hengellistä arkea Uuden testamentin kristityille. Ja mietin tätä paastoa, kun tiedettiin, että tulee tämä paastoviikko, ja itse olin sitä myös ehdottomassa, koska mä oon aina itse kokenut, että yleensä kun seurakunnan työkausi alkaa siinä syksyllä, niin paasto on erittäin kaunis ja tärkeä tapa hiljentyä Jumalan eteen seurakuntana. Mutta ennen kuin sanon mitään paastoon liittyen, mitä Raamattu siitä sanoo, niin haluan sanoa yhden käytännön asian. Kukaan toivottavasti ei paastoa tulevallakaan viikolla tai muutenkaan, jos et saa kysynyt lääkäriltäsi lupaa siihen ensin. Haluan tämän sanoa tämmöisenä hyvin käytännöllisenä huomiona. Kysy oikeasti lääkäriltäsi lupa, jos sulla mahdollisesti on joku terveydentila, johon paasto saattaa vaikuttaa, koska halutaan mennä tietenkin terveys edellä. Suurin osa meistä totta kai on varmaan sillä tavalla terveitä, että paasto ei vaikeuta, ja totta kai paastossahan on merkittäviä terveysvaikutuksia, mikä on myöskin hyvä joskus mainita. Mutta kysy kuitenkin lääkäriltäsi lupa, jos innostut näistä asioista, mitä Jumalan sana meille tässä kertoo, niin älä suinpäin ala paastoamaan heti kokouksen jälkeen, vaan jos mietit, että onko mulla lääketieteellisesti tähän lupa, niin kysy lääkäriltäsi sitä hyvissä ajoin. Paastossa on tiettyjä mysteerejä, joita mä en ole ainakaan pystynyt ymmärtämään vielä kovinkaan syvällisesti, että miten niistä pitäisi olla mieltä. Koska luonnollisesti, jos sä nyt mietit, varsinkin jos tässä olisi ei-uskovaisia paikalla, miten sä selittäisit vaikka ei-uskovalle ihmiselle paaston merkityksen? Miten sä selität? Miten se, että mä jätän syömättä ruokaa, vaikuttaa millään tavalla siihen, että mikä suhde mulla on mun Jumalan kanssa? Ei se tunnu mun mielestä kauhean loogiselta asialta. Jotkut Jumalan sanan asiat on sellaisia, että ne ei tule meille luonnollisen järkeilyn kautta, vaan Jumalan täytyy ilmoittaa meille ne asiat, että me voidaan ne ymmärtää. Mutta paasto on mun mielestä vähän tietynlainen mysteeriasia. Jos joku kysyisi, joku ei-uskova ihminen multa, että miksi sä paastoot kristittynä? En mä oikein tiedä, mitä mä sille sanoisin. Ehkä se, mitä mä sanoisin, ja ainoa asia, mitä mä oon itse pohtinut tästä paastosta, että mikä siinä on se siunaava tekijä, se siunauksen ydin, koska ei se ole mikä tahansa nälkälakko. Joku voi olla nälkälakossa tai laihdutussyistä syömättä, mutta ei se ole sama asia. Eikä siihen päde ne samat Raamatun totuudet ja lupaukset. Niin mä itse sanoisin, että paasto on varmasti syvimmältään jotain sellaista, että me haluamme rakastaa Kristusta niin, että me jätämme jopa jotain niin keskeistä meidän elämästämme kuin ruoka määräajaksi pois meidän elämästämme. On mielenkiintoista, mä kuulin, kun joku julistaja joskus sanoi, että Jumala haluaa osoittaa ihmisille ja uskoville ihmisille usein sen, kuinka pieniä me olemme ilman Jumalaa. Ja hän käyttää jopa sitä, että kuvittele, Jumala on luonut ihmisen niin, että joka päivä, oli se 6, 7, 8 tuntia, sun täytyy nukkua, eikö niin? Kukaan ei pysty jatkaa pitkään nukkumatta. Ja Jumala laittaa kaikki parhaimmankin kristityn semmoiseen tilaan joka vuorokausi, missä saat kun lihasäkki makaat sohvalla, et voi tehdä mitään Jumalan eteen, et voi yhtään sun hyviä tekoja näyttää Jumalalle, et voi ketään evankelioida, et voi yhtään rukoilla. Sä oot täysin Jumalan armon varassa, kun sä nukut. Et voi mitään tehdä, et voi huolehtia itsestäsi. Ja joka päivä sä joudut näkemään tämän asian. Ja paastossakin on varmasti joku sellainen elementti, että me nähdään, että on hyvä joskus jättää jotakin niin keskeistä kuin ruoka pois, ja nähdä se, että oho, miten sitä ruoka näytteleekin näin suurta roolia mun elämässä sitten kuitenkin. Se on todella terveellinen kokemus monella tavalla. Paasto on vanhasta testamentista ennen kaikkea nouseva käsite. Varmasti sitä löytyy Raamatun ulkopuoleltakin, en väitä sitä, mutta paasto on ennen kaikkea vanhan testamentin asia, mistä se alun perin juontuu Uuteenkin testamenttiin. Ja mä kirjoitin tuohon dian näin, että juutalainen kansa kohtasi Jumalaa hengen, sielun ja ruumiin kautta. Eikö se ole mielenkiintoinen, kun psalmin kirjoittaja vaikka puhuu Jumalan ylistämisestä ja palvomisesta, niin hän kuvailee usein ruumiin asentoja. Minä polvillani rukoilin Herraa. Minä taivutin itseni Herran eteen, puhutaan. Puhutaan, kuinka kohotetaan kädet ja niin edespäin. Miksi ruumi otetaan mukaan tähän touhuun? Eikö sitä pitäisi olla niin sanotusti sielun ja hengen asia? Jotkut hengelliset asiat ja harjoitukset on sellaisia, johon ruumiskin vaan liittyy mukaan. Ja on hyvä liittää ruumis mukaan jonkinlaiseen Jumalan palvontaan.
Se on erikoinen asia. Miksi? Jumalan sana opettaa, että me olemme henki, sielu ja ruumis. Me olemme kokonaisuus. Ja juutalainen kansa koko ihmisen kokonaisuudessa tietyllä tavalla hengen, sielun, ruumiin voimin kohtasi Jumalaa. Mitä paasto oli vanhassa testamentissa? Yksi syy paastollehan oli se, että ihminen nöyrtyi Jumalan eteen. Joelin kirjassa esimerkiksi sanotaan, että mutta vielä nytkin sanoo Herra, palatkaa minun luokseni kaikesta sydämestänne paastoten, itkien ja valittain. Repäiskää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne, palatkaa Herran teidän Jumalanne luo. Hän on armahtava ja laupias, pitkämielinen ja hyvin armollinen ja hän katuu pahaa. Mä oon kirjoittanut nämä itse, niin siellä lukee katupahaa, joten hyvä, kun sulla on se oma raamattu mukana, niin ei tule virheitä. Mä eilen tein nuorten iltaan diaesityksen, niin mä laitoin raamatun paikaksi sen Markuksen evankeliumin kohan, missä sanotaan, että kukin ottakoon, kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Mä kirjoitin tahalteen siihen, että kieltäköön itsensä, ottakoon kasteen ja seuratkoon minua. Ja mä katsoin, että kuinka moni on lukenut tämän raamatun paikan ja porukka nyökytteli, eikä kukaan sanonut mitään, mutta mä sanoin, että tämä ei ole totta. Tämä on väärin. Mä olen käpälöinyt Jumalan sanaa, että kannattaa olla se oma raamattu siellä mukana, että ei tule käpälöityä Jumalan sanaa verkkokalvoille. Paasto oli nöyrtymistä. Ja se on mielenkiintoinen asia, miten miksi se, että mä todella ymmärrän esimerkiksi syntisyyteni ja todella nöyryn Jumalan eteen, miksi paastottiin? Mulla ei ole tähän mitään hyvää selitystä, mutta paastossa ruumiskin menee jollain tavalla nöyrempään tilaan. Eikä ole yhtään huono asia tänkään päivän ihmiselle nöyryyttää itseänsä Jumalan edessä. Me liian usein unohdetaan, että tämän näytelmän pääroolissa et ole sinä enkä minä, vaan Jumala. Me olemme sivuroolissa. Ja liian usein, kun mä keskustelen ihmisen kanssa, mä mietin ihan omia ajatuksia, mitä pääkopassa pyörii, niin liian usein, Herra, miksi sinä, miksi tätä, miksi ei se voisi mennä näin? Ja koko ajan mä sijoitan itseni sen tarinan keskiöön. Minulle. Minä olen keskiössä. Eikö kaikkeen pitäisi jotenkin liittyä minuun tai mennä minun kauttani? Ja se on just se, miten asioiden ei tulisi mennä. Vaan kaikki on Kristuksessa, Kristuksen kautta. Hän on pääosan pääviulisti ja me olemme vain niitä sivuinstrumenttien soittajia. Paasto on vanhassa testamentissa ollut nöyrtymistä. Se oli myös suremista. He pitivät valittajaiset ja itkivät ja paastosivat iltaan asti Saulin ja hänen poikansa Joonatanin tähden sekä Herran kansan ja Israelin heimon miesten tähden, jotka olivat kaatuneet miekkaan. Oot joskus varmaan itsekin kokenut, että kun valtaa joku harvinaisen voimakas suru, niin ruokakaan ei maistu. Siinäkin on joku erikoinen asia, että meidän henki, sielu ja ruumis reagoi tällaisiinkin asioihin. Mun pointti ei ole sanoa, että hei, jos sä koet voimakkaan surun, niin alappa paastoamaan, koska tämä on vanhan testamentin käytäntö, joka ei näytä esiintyvän enää uudessa testamentissa, ainakaan minä vakituisena asiana, mutta joka tapauksessa se oli mielenkiintoista, että näin vanhassa testamentissa oli. Ja paasto oli myös osa Mooseksen lakia. Jumala käski kerran vuodessa tiettynä päivänä paastoamaan, joten paastoon liittyy jonkinlainen säännöllisyys myöskin. Erikoinen asia. Mutta ennen kaikkea, mikä paastosta täytyy aina muistaa, on tämä, että paastossa etsittiin Jumalan apua, ilmestymistä ja rukousvastauksia. Muistatte tilanteen, jossa David on tehnyt syntiä aviorikoksen merkeissä Batseban kanssa. Heille syntyy lapsi ja sitten Jumala paljastaa tämän heidän synnin ja antaa tämän lapsen kuolla, ottaa tämän lapsen pois. Ja täällä kerrotaan näin, kun profeetta Naatan oli profetoinut tämän asian ja nämä asiat tapahtuu, niin silloin profeetta Naatan meni kotiinsa ja Herra löi lasta, jonka Uurian vaimo oli Daavidille synnyttänyt ja lapsi sairastui pahoin. Silloin Daavid etsi pojan vuoksi Jumalaa ja paastosi. Aina kun hän meni kotiinsa, hän vietti yönsä maaten lattialla. Hänen hovinsa vanhimmat venivät hänen luokseen saadakseen hänet nousemaan ylös lattialta, mutta hän ei tahtonut eikä syönyt mitään heidän kanssaan. Seitsemäntenä päivänä lapsi kuoli. Daavidin palvelijat pelkäsivät kertoa hänelle, että lapsi oli kuollut, sillä he ajattelivat, hän ei ole kuunnellut meitä, kun puhuimme lapsen vielä eläessä. Kuinka hän voisimme sitten sanoa hänelle, että lapsi on kuollut? Hän voisi tehdä jotakin kauheaa. Kun Daavid näki, että palvelijat kuiskailivat keskenään, hän ymmärsi, että lapsi oli kuollut. Daavid kysyi palvelijoiltaan, onko lapsi kuollut? He vastasivat, on. Silloin Daavid nousi maasta, peseytyi, voiteli itsensä ja vaihtoi vaatteensa. Sitten hän meni Herran huoneeseen ja kumartui rukoilemaan. Tultuaan kotiin hän pyysi ruokaa, sitä tarjottiin hänelle ja hän söi. Hänen palvelijansa kysyivät, miksi toimit tällä tavalla?
Lapsen vielä eläessä sinä paastosit ja itkit hänen vuokseen, mutta lapsen kuoltua sinä nouset syömään. Hän vastasi, kun lapsi vielä eli, minä paastosin ja itkin, sillä minä ajattelin, kenties Herra on minulle armollinen ja lapsi jää eloon. Nyt hän on kuollut. Miksi minä enää paastoaisin? David etsi isoa rukousvastausta ja hän paastosi sen takia. Mennään kohta Uuden testamentin tekstien kautta siihen, että miksi paastoten etsiä rukousvastausta, mutta todellakin David paastosi. Etsi murheessa Jumalan apua. Tietenkin tämä raamatun paikka kertoo meille, että Jumala ei aina vastaa sanomalla kyllä. Jumala joskus vastaa ei ja Jumala joskus vastaa odota. David ei saanut toivomaansa rukousvastausta ja lapsi otettiin häneltä pois. Mutta silti David näki, että paastossa on joku semmoinen hengellisen aseen elementti, että hän halusi jopa paastoten pyytää Jumalan armoa. Siihen liittyy kaikki nämä edelliset. Hän nöyryytti itsensä paastossa, hän suri tätä asiaa paastoten. Ja kuitenkin hän uskoi, että Jumala voi tehdä jotain asialle, jos se on Jumalan tahto. Tätä on vanhan testamentin paasto, ja onkin luonnollista kysyä, että no hetkonen, onko kaikki ne elementit, mitä vanhan testamentin paastosta kerrotaan, myöskin Uuden testamentin asioita? Tämä ei ole itsestäänselvyys, ja Uuden testamentin tekstit antaa meille osviittaa asioihin, mutta näyttäisi olevan, että on myöskin pientä hienosäätöä näissä asioissa. Kun Jeesus oli poistunut, nyt oli taas sellainen virhe, hyvä kun sä huomasit heti raamatusta tämän virheen varmaankin sieltä, Jeesuskin on kirjoitettu pienellä. Kun Jeesus oli paastonut 40 päivää ja 40 yötä, hänen tuli lopulta nälkä. Mitä tämä kertoo meille on se, että Jeesus paastosi. Jos Jeesus paastosi ja Jeesus on meidän esimerkki, niin silloin meidän täytyy tietysti kysyä, että onko joskus meidänkin syytä ehkä paastota, mikäli se on meille terveydellisesti mahdollista. Jeesuksen oma esimerkki oli paastota. Ja nyt on mielenkiintoista, jos sä mietit syvällisemmin, ihan vaikka rukoustakin, miksi Jeesus rukoili? Eikö hän ole Jumala lihaan tulleena? Eihän hänen tarvitse rukoilla. Saati sitten paastota. Come on, rukouskin on jo paljon, mutta miksi Jeesuksen täytyy paastota? Eikö hänellä ole rikkoutumaton yhteys kolminaisuuden johdosta Isän, Jumalan ja Pyhän Hengen kanssa? On. Mutta niin kuin ehkä tiedättä, en tiedä, oletko kuullut tätä näin hienoa termiä, mutta Raamattu opettaa meille niin sanotusta Kristuksen kaksi luonto-opista. Eli Kristus oli täysin Jumala, mutta hän oli myös täysin ihminen. Ja hän rajoitti itsensä, kun hän tuli maan päälle ja otti orjan muodon. Ja täytyy ymmärtää tässä se, että Kristuskin ihmisenä, ihmisen muodossa ollessaan, rukoili ja paastosi ja etsi yhteyttä Jumalan kanssa. Ja jotain sellaista tähän liittyy, että siinä, voisiko sanoa näin, että paastoit ei kenestäkään pyhempää, sä et pysty vääntämään jotenkin Jumalan kättä kädenväännössä, että mä alan paastomaan, nyt Jumala, mä aion ottaakin tämän rukousvastauksen. Se ei mene niin, mutta kuitenkin paastossa on jotain syvää nöyrtymistä ja Jumalan etsimistä, mikä vaikuttaa siihen, että Herrakin toimii tietyllä tavalla. Tämä on mielenkiintoinen raamatun paikka. Johanneksen opetuslapset ja fariseukset paastosivat. Ja Jeesukselta tullaan sitten kysymään, että miksi Johanneksen opetuslapset, fariseusten opetuslapset paastoavat, mutta sun opetuslapset ei paastoa. Ja Jeesus vastasi heille, eivät häävieraat voi paastota silloin, kun sulhanen on vielä heidän kanssaan. Niin kauan kuin heillä on sulhanen seurassaan, he eivät voi paastota. Mutta päivät tulevat, jolloin hetkinen, sulhanen otetaan heiltä pois. Ja silloin, sinä päivänä he paastoavat. Ei kukaan ompele kutistamattomasta kankaasta paikkaa vanhaan viittaan, sillä uusi tilkku repii palan vanhasta viitasta ja reikä tulee pahemmaksi. Eikä kukaan laske uutta viiniä vanhoihin nahkaleileihin, sillä uusi viini särkee leilit, viini valuu hukkaan ja leilit menevät pilalle. Ei, uusi viini on laskettava uusiin leileihin. Miksi Jeesus kertoo viinin laskemisesta leileihin paaston yhteydessä? Siitä syystä, että Jeesus opettaa jotakin, että se mitä paasto oli vanhassa testamentissa, se ei täysin korreloi sen kanssa, mitä se on uudessa testamentissa, koska Jeesus sanoi, että minun maanpäällisen elämän aikana on ikään kuin hääjuhla. Tämä on hääjuhla. Sulhanen on täällä ja morsian on tässä. Ja se on ilon hetki. Se ei ole surun hetki, se ei ole nöyrtymisen hetki. Se ei ole pitkänaamaisuuden aika, vaan se on ilon hetki. Ja sen takia ei ole aihetta paastota, kun sulhanen on teidän kanssanne. Mutta sitten Jeesus sanoo, minä
tulen menemään pois teidän tykööntänne, ja silloin paasto tulee uudelleen ajankohtaiseksi. Se, mitä Uusi testamentti sisältää paastossa, on jotain sellaista, että jos tämä pala ommeltaisiin siihen vanhan testamentin vanhaaseen kankaaseen, niin se repisi siitä jotain pilalle. Sen takia tässä on ymmärrettävää, että jotain eroja on. Mutta samaan hengenvetoon täytyy sanoa ihan nöyrästi, että mä en itsekään osaa ihan tarkasti sanottaa, että kuinka merkittävä ero on paastolla vanhassa ja uudessa testamentissa. En koita esiintyä tässä minä spesialistina, kun en ole niin syvälle sanassa vielä päässyt. Mutta se keskeinen asia, mikä paastosta varmasti voidaan sanoa Uudessa testamentissa, joka löytyy jo vanhasta testamentista, se on se, että paasto on jonkinlainen voimakas hengellinen ase. Ja mun täytyy sanoa, että jos sulle sanottaisiin, että meillä on käytettävissä voimakas hengellinen ase, niin mun tekisi mieli kysyä, että varmaan käytät sitä myöskin oikein mielelläsi ja säännöllisesti. Ei tarvitse nostaa nyt käsiä, nostaa käsi siellä sydämessäsi, mutta mä kysyn sulta kysymyksen, että kuinka moni on, älä siis nosta kättä vaan, sano vaan itse asiassa, kuinka moni on paastonut viimeisen kuukauden aikana? Kuinka moni on paastonut viimeisen vuoden aikana? Kuinka moni on paastonut viimeisen 5 vuoden aikana? Nyt sä tiedät itse näihin vastauksen, mutta mun täytyy sanoa, että joskus on niin, että siitä viimeisestä paastokerrasta voi olla aika pitkä aika. Ja paasto on hengellinen ase. Mulla on ollut elämästilanteita, ei kauaakaan sitten, jolloin tuli niin voimakkaita ahdistuksia ja koetuksia, että mä jättäydyin paastolle. Mä en ole mikään esimerkki, enkä kerhkäile miltään hurskaudellani todellakaan, vaan sanon vaan niin kuin pienen oman kokemuksen, mitä on kokenut. Mä koin, että tämä on niin vakava asia, että tähän tarvitaan oikeasti Jumalan yliluonnollista ilmestymistä. Että omat eväät on niin pahasti syöty loppuun. Ja mä haluan suositella sulle taas kerran, jos sun terveys sen sulle sallii, niin Jeesus itsekin sanoo, kun hän näkee sen riivatun lapsen siellä, että tämä laji ei lähde ulos ilman rukousta ja paastoa. Tässä on joku niin iso, joskus on joku niin iso hengellinen este, että tarvitaan rukousta ja paastoa. Ei vain rukousta, vaan rukousta ja paastoa. Joku kerran tuli alttarille rukoiltavaksi, että veli, että mulla on ollut aika kovaa ylipainoa, että rukoile, että Herra voisi auttaa, niin sitten se veli sanoi, että kuule, tätä ei saa lähtemään kuin rukouksella ja paastolla. Paastossa on tämmöinenkin siunaus, mutta se ei ole se meidän pääasia, mutta se on semmoinen sivusiunaus, joka joskus tulee. Mulla on yksi rakas ystävä, joka oli tapana vuosittain aina paastota, yleensä jonkun tärkeän, hän on hengellinen työntekijä, jonkun tärkeän seurakunnan ajanjakson kanssa. Mä muistan oikein, kun mua nauratti, kun sillä oli kotona, kun mä olin yökylässä, niin sillä oli paastovaatteet ja sillä oli normaalit vaatteet. Se laihtui niin kauheasti joskus paaston aikana, että sillä ei sopinut ne vanhat vaatteet, ne oli kuin telttakankaat sen päällä, niin sillä oli semmoiset pienemmät vaatteet ja hauska yksityiskohta. En nyt suosittele mitään 40 päivän paastoa tässä heti tekemään, mutta hänellä oli semmoinen pisempi paasto joskus, niin muistan vaan tämmöisen mainion tilanteen. Tämä on jotain sellaista, mikä mun mielestä Uudessa testamentissa näkyy vielä ehkä erikoisemmin kuin vanhassa testamentissa. Apostolien teot 13, jakeet 1-3 sanoo näin, että Antiokian seurakunnassa oli profeettoja ja opettajia, sitten luetellaan näitä heidän nimiänsä, ja sitten sanotaan näin. Ne oli siis seurakunnan edessä käyviä, oliko he ehkä vanhimmistoveljiä, emme tiedä, vanhimmistoja ei ollut asetettu vielä tässä kohtaa apostolien tekoja, mutta heidän palvellessaan Herraa ja paastotessaan pyhä henki sanoi, erottakaa minulle Barnabas ja Saulus siihen työhön, johon minä olen heidät kutsunut. Silloin he paastosivat, eli taas kerran paastottiin, ja rukoilivat ja panivat kätensä heidän päälleen ja antoivat heidän mennä. Paastossa on jotain, että se herkistää ihmisen selkeästikin kuulemaan Jumalan ääntä. Ja mä voin sanoa sen, että mun vähäiset kokemukset ja hengelliset kalajutut paaston tiimoilta on aika vähäiset, mutta mä oon kokenut itse, että oikeasti paastossa ihmisen sisin herkistyy kuulemaan Jumalan ääntä. Se on ainakin mun omakohtainen kokemus. Ja tässäkin on semmoinen asia, että jos mä koitan sulle täältä selittää ja kehua oikein, että paasto on siksi ja tästä, niin, mutta jos et sä koe sitä itse, niin ihan turha on selittää ja käyttää sanoja. Sun pitää se kokea itse. Suosittelen, että ota joskus paasto, ihan kokeilunkin vuoksi.
ja oo Herran kanssa. Mä takaan, että sä tuut huomaamaan, että jotain erikoista hengellistä herkistymistä tapahtuu mun sielussa. Itse asiassa mulla on semmoinen erikoinen kokemus edellisestä seurakunnasta, jossa olin työntekijänä. Herra oli antanut meille lähetyskutsun jo paljon aikaisemmin ja seurakunta sen toki tiesi, mutta oli tilanne, jossa Herra oli yllättäen puhunut mulle asian, jota mä en olisi ikinä voinut elämästäni uskoa, että teidän tulee lähteä Japaniin. Ja mä kannoin tätä sydämessäni, ja sitten oli tilanne, jossa me otettiin seurakunnan vanhimiston rukous- ja paastopäivä, missä koko vanhimisto meni yhdessä, vuokrattiin mökkiä ja mentiin sinne rukoilemaan. Mä olin tosin työntekijänä mukana, en vanhimistovelen ominaisuudessa, mutta kuitenkin. Ja siellä oli erikoisen voimakas rukoushetki, muistan lämmöllä sitä päivää edelleenkin. Ja siinä yhtäkkiä vanhimisto sai ja tuli esille tämä asia, että hei, että Jumala on oikeasti puhunut Mikelle, että tästä Japanista. Ja Herra vahvisti sen siellä vanhimistoveljelle. Kuvittele siitä, menisit, olisiko ollut vähän yli puoli vuotta, kun me todellakin nousimme lentokoneeseen ja lähdimme Japaniin. Eli Jumala käytti paastoa jollain tavalla herkistääkseen siinä. Ja se oli voimallinen kokemus, joka muistuu tähän päivään asti. Suosittelen tästä syystä paastoa. Tässä on myöskin kääntöpuoli. Ja sen takia me tarvitaan Raamatun tuntemista myöskin paaston yhteydessä, koska eräät nuoret veljet päätti sitten erottaa yhden viikon kesästänsä ja he menivät paastoamaan ja menivät jonnekin yksinäisyyteen. Sitten he olivat nuoria naimattomia miehiä, ei ollut perhettäkään vielä. Ja he koki yhtäkkiä paaston viikon lopulla, että Herra on puhunut meille. Ja he tulee sieltä sitten paastoviikoltansa seurakunnan keskuuteen ja menee sitten saarnaajan luokse ja sanoo, että Herra on puhunut meille erikoisen asian, että paikallisseurakuntaa ei enää tarvita. Herra on puhunut meille. Niin se oli viisas se saarnaaja, arvatkaa mitä hän sanoi. Hän sanoi pojille, että pojat, ketä puhui Jeesukselle ensimmäisen kerran, kun Jeesus paastosi? Oliko se Jumala? Ei, se oli saatana. Joten täytyy muistaa, että pirukit tykkää välillä antaa meille kaiken näköisiä ajatuksia, eikä tarvitse nyt piruparkaa syyttää kaikista meidän sielun liihotuksista ja kosketuksista, mitä me koetaan. Kyllä se on ihan meidän oma liha usein, mikä meille syöttää sitä pajunköyttä. Mutta se on tosi tärkeää, että me tunnetaan, jos Raamattu olet lukenut, niin sä voit sanoa, että paikallisseurakunta on ihan yhtä tärkeä kuin tämä universaali Jumalan lasten yhteys, joka on maailmanlaajuinen. Ei sun tarvitse paastota ja saada tämmöistä sanomaan, ihan riittää Raamatun lukeminen siihen. Mutta tällaisia kokemuksia on tullut vastaan. Myöskin uuteen virkaan siunatessa paastottiin. Veljet, olette varmaan paastonut tässä viime päivinä, eikö niin? Joka päivä ruokailujen välissä. Erikoisesti Raamatussa. Tätäkin mä oon miettinyt, että miksi? Yöllä. Se on hyvä aika paastota, joo. Kyllä, se on erikoinen asia, että Uudessa testamentissa virkaan siunatessa paastottiin, niin kuin heidät, kun lähetettiin tälle lähetystaipaleelle edellisessä ja tässä 13. luvussa siinäkin paastottiin. Ja nyt sanotaan, että kun Paavali ja Barnabas kiersi näitä seurakuntia, jotka olivat perustanut joitakin kuukausia aikaisemmin, he tulevat takaisin samat seurakunnat ja he asettaa niihin vanhimmat ja rukoilen ja paastoten jättivät heidät Herran haltuun, johon nämä nyt uskovat. Paasto oli tässäkin jollain tavalla merkittävässä roolissa. Ja nämä on jotain toisaalta semmoisia Jumalan salaisuuksia, että miksi paastota? Eikö me voida siunata ihan yhtä hyviä olla paastomat? Voidaan. Ja mä uskon, että mut on tänään siunattu ja tässä todella on siunaus ja Jumala on ihan yhtä lailla mukana. Mutta kuitenkin on joskus hyvä miettiä, että jotain Jumala on kätkenyt näihin asioihin, koska ne on meille Jumalan sanassa annettu. Muutama käytännön vinkki ennen kuin sanomme loppu aamenen. Jos sä oot töissä, ihan normaalissa maallisessa työssä, no maallinen työ on vähän huono termi, koska kaikki työ Jeesuksen seuraajille on Jumalan palvelemista, mutta kun sä oot töissä, niin mieti aina, että onko oikein paastota, ja jos varmasti pystyt paastoamaan töissäsi ollessa, niin mieti kuinka pitkään, ja pidä myöskin tarkkaa silmää, että vaikuttaako se sun työtehoon, koska sä et saa varastaa sun työnantajalta työtehosta väärällä tavalla. Niin kuin yhdet veljet oli tuolla Turussa rakennusfirmassa töissä ja he teki Turun niitä kävelykatoja, laatotti lattia ja sitten yksi veli päätti ottaa 3 viikon paaston, niin joku sanoi, että lapio piti jo miestä pystyssä eikä mies lapiota sitten siinä loppuvaiheessa, niin siinä voi sitten miettiä, että mitäs työnantaja on mieltä, kun kaveri on tuommoisessa kunnossa, niin me ymmärretään, että se ei ole Jumalan mielenmukainen tapa suhteessa työnantajaan.
vaan eli paastoa ja ota vaikka lyhyempi paasto ja katso sitä sun kuntoa, että jos alkaa kauheasti heikkenemään työteho, niin sitten on hyvä ottaa se dominokeksipaketti ja jatkaa paastoa sitten joku toinen kerta. Paastosta myös semmoinen asia, mitä ei sovi unohtaa ja mihin nyt ajan säästämiseksi en enää mene, mutta totean sen vaan tällainen luettelomaisesti. Raamattu niin vanhassa kuin Uudessa testamentissa tunnistaa erilaisia paastoja. Daniel jätti herkkuruuan pois. Mitä se sitten tarkoittaakaan, olisi kiva tietää, mitkä oli niitä herkkuruokia. mutta jotenkin hän jätti jotain herkkuruokia, jotain keskeisiä asioita pois. Tiedän henkilöitä, jotka paastosivat esimerkiksi niin, että he söivät vain esimerkiksi jotain hyvin perusaterioita, vaikka salaattia ja tällaisia juttuja, jätti tavallaan jotkut semmoista raskaammat ruoat pois. Me löydetään puolipaastoa vanhasta testamentista, me löydetään vesipaastoa ja täyspaastoa. Täyspaasto tarkoittaa, että ihminen paastoo ilman ruokaa ja ilman vettä. Ja siihen sitä ihminen ei voi tehdä yli 3 päivää. Ja mieti 2 kertaa, jos aiot ottaa joskus täyspaaston. Silloin sä et todellakaan sun kannata olla työssä tai muussa. Ja sanon tämän ihan tämmöisenä tärkeänä käytännön huomiona. Useimmiten, ketkä paastoo, monet paastoo vesipaastolla. Eli he juo vettä, mutta he ei syö ruokaa. Silloin ihminen voi paastota pisempään, mutta siinäkin jotkut rajat ja varmista ne lääkäriltä ja ihan tällä tavalla vielä kaiken varalta, mutta se on yksi tapa paastota. Yksi tapa, miten mä itse yleensä paaston, on niin sanottu nestepaasto, eli jos mä paaston, niin mä tiedän, että yleensä mä oon työssä ja toimin, niin mä yleensä jatkan normaalisti niiden asioiden juomista, mitä mä juonkin arjessa. Oli se sitten kahvia tai mehua tai mitä se onkaan ja vettä, ja jatkan niin, koska se silloin vaikuttaa paljon vähemmän esimerkiksi mun jaksamiseen ja työtehoon, ja paastoon jättämällä ruuan pois. Tämä on yksi hyvin suositeltava tapa niille, jotka olette esimerkiksi työelämässä. Ja sitten on tämä puolipaasto tai hedelmäpaasto. Jotkut syö pelkkiä hedelmiä ja juo näissä kaikissa paastoissa, paitsi täyspaastossa, siis jatketaan juomista normaalisti. Mutta hedelmäpaastossa sitten syödään myös hedelmiä. Eli tämmöisiä ihan käytännön vinkkejä, joita kannattaa miettiä, kun paastuat. Toivottavasti ei jos paastuat, vaan kun paastuat, jos sun lääkäri antaa siihen luvan. Ja yksi asia, mikä ainakin tulee sulle eläväksi, se on, että sä tuut muistamaan, millaista on olla köyhä, ehkä sairaskin tai vainottu. Koska nämä ihmiset joutuvat paastoamaan, eivät aina omasta halustaan, vaan he joutuvat joskus paastoamaan. Ja se on tosi terveellistä meillekin muistuttaa. Mä oon monesti miettinyt, kun oon paastonut, että alkanut jotenkin tulla hyvin niin kuin sisäsyntyinen rukous esimerkiksi vainottujen kristittyjen puolesta. Joten tämä on meille kaikille terveellistä, ja tämä on, miettikään Uudessa testamentissa, tämä on normaalia kristillistä elämää. Tämä ei ole epänormaalia. Meillähän tämä on hyvin epänormaalia. Jopa helluntai-kansa tänä päivänä ehkä ei paasto ole mikään kauhean sellainen yleinen asia, niin kuin me ollaan puhuttu, enkä syytä tästä ketään, vaan totean, että se vaan näyttäisi olevan näin. Mutta muistakaa, että tämä on Uuden testamentin puitteissa normaalia kristi. Se, mitä meillä on tänä päivänä, se on epänormaalia. Joten toivottavasti tässä on ollut toisaalta asiaa ja toisaalta rohkaisua, ja jos jotain asioita jäi epäselväksi, niin tuu vaikka kysymään kokouksen jälkeen ja palaa sitten sitä kautta asiaan. Nyt me rukoillaan tässä, ja sitten Pekka tuleekin varmasti tätä ehtoollista tähän sitten lukemaan ehtoollistekstejä ja niin edespäin. Jeesus, Herra, me halutaan tänään sun eteen tulla ja sanoa, Herra, että kiitos siitä, Herra, kuka sinä olet, mitä sä oot tehnyt meidän puolestamme. Herra, kiitos, että tänäkin päivänä sä voit antaa meidän sydämen ja katseen, sisäisen maailman katseen kiinnittyä sinuun, Jeesus. Ei ole ketään muuta kuin sinä, joka voi auttaa. Herra, sinä ansaitset kaiken ylistyksen, kunnian ja palvonnan, jopa silloinkin, kun meillä on vaikeita. Sinä oot silloinkin se Jumala, joka olet kaiken kunnian arvoinen, kaiken meidän ylistyksemme, kiitoksemme arvoinen. Mä kiitän, kun sä oot niin monta meitä auttanut niin monesti, Herra. Sä oot niin suojannut meitä ja auttanut oikealta ja vasemmalta meitä, Herra. Jeesus, jos joku tänään kokee olevansa koetuksissa ja haasteissa, niin armahda häntä. Paranna sairaita tänään, Herra. Ilmesty ihmisten sisäisissä kivuissa, huolenaiheissa, tuskissa. Anna tänään kokea vapaus näiden taakkojen alta, Herra. Pyydän myös, Jeesus, että jos tämä paastoasia on koskettanut meidän sydäntä, että voisi todella olla meille joku sysäys, että tämä on väkevä hengellinen asia, jota me harvoin olemme käyttäneet, että joku saisi siellä rohkaistua, hei, minä haluan kokeilla paastoa, mä haluan erottaa aikaa Jumalalle, mä haluan etsiä rukousvastausta tähän asiaan, mä haluan jopa nöyryyttää itseni joskus.
Sen takia, että Jumala on niin suuri ja mahtava, ja mä haluan muistaa sen, että mä en ole tämän näytelmän pääroolissa, vaan se on Jumala itse. Pyydän, Herra rakaset, kun meidän seurakunta hiljentyy paastoviikolle ensi viikolla, että Herra, ne, joilla terveys sen sallii, saisi kokea paastosta siunauksia, saisi armoa paastota, saisi avautua rukouksen lähteet ja virrat. Siunaa nämä arki-iltana järjestetyt 6:30 rukouskokoukset täällä, Herra, että meitä oikein saisi oikein rukouksen ilmapiiri, saisi vallata. Me saataisiin antautua sinun eteen, anomaan, palvomaan, ylistämään, Herra, viemään sinulle tarpeet, Herra. Todistaa oikein seurakunnan voimin, me emme kykene muuttamaan tätä yhteiskuntaa. Herätys ei tule meidän inhimillisten eforttien kautta, vaan Jumalan täytyy antaa näitä asioita taivaasta, tai ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Herra, kiitos rakas Jeesus, siunaat seurakuntaa, joka hiljentyy paastoon ja rukoukseen. Ne, jotka ei pysty paastoamaan, niin kiitos, että he saa iloita siitä, että he saa yhtä lailla olla hengessä mukana, ja Herra siunaa heitä ihan yhtä lailla, vaikka he ei pystyisikään paastoamaan, tai työ tai terveys ei sitä ehkä salli. Kiitos Jeesus rakas, että siunaat Herra tänään seurakunnan, joka kokoontuu yhteen tähän ehtoollishetkeen Jeesuksen nimessä. Amen.